Moi kaikki, täällä on Tuli eli Ptak Kirjalan saaresta Paraisilta. Haluan ilmoittaa, että mun albumi Fall to Pieces julkaistaan 11. heinäkuuta. Woohoo! Ja nyt on mahdollisuus ennakkotilata levyjä, paitaa, hupparia, kangaskassia. Me on tehnyt erilaisia tarjouksia mun Bandcamp-sivulle, niin sieltä voi käydä kurkkaa. Ja jos jotkut tarjoukset houkuttelee, niin kaikki tuotot, mitä tilauksista saadaan, niin menee tällä hetkellä vinyylien tuotantoon ja tietenkin myös CD-ten ja kasettien tuotantoon, mikä ei ole superhalpaa, niin kuin vinyylit maksaa noin 2000 euroa, noin 100-200 kappaletta, niin tällainen ilmoitus tänään. Ja siellä on muitakin tarjouksia, muun muassa hengailupäivä mun kanssa, ja sit mä tarjoan sellaista unelmien tilaa, keskustelutilaa, missä me tutkitaan sun unelmia. Tällainen inspiroiva tapaaminen koskien unelmia ja elämän tehtävää ja tarkoitusta. Mitäs muuta siellä on? Siellä on yksityiskeikkaa ja sellaisia juttuja tarjolla. Joo, ja jos sulla on sellainen olo, että sä haluat tilata jotain, niin mulle parasta on, jos sä laitat mulle suoraan viestiä ja me tehdään se tilaus sitä kautta, eikä Bandcampin kautta. Koska Bandcamp ottaa siitä noin 10% siitä maksusta. Mutta totta kai, jos sä mieluummin teet Bandcampin kautta, niin se on myös tosi fine. Ja joo, siellä on myös aina mahdollisuus, jos haluaa erityistä tukea osoittaa tälle projektille, niin ostaa lisähinnalla, tai että voi itse myös määrittää sen hinnan, jos haluaa maksaa enemmän jostain tuotteista tukeakseen tätä projektia. Et se on myös mahdollista. Mut hei, kiitos jos katsoit tän videon tänne asti ja pysytään kartoilla. Ciao! Ja lisään vielä, että kaikkiin tilauksiin kuuluu digitaalinen Fall to Pieces albumin lataus. Ja sä pääset lataamaan kaikki singlet, mitä on jo julkaistu, niin jo nyt. Ja lisäksi myös yksi julkaisematon biisi, Astronaut, joka tosiaan ei ole vielä virallisesti julkaistu, mutta se kuuluu tavallaan pakettiin. Eli se on sinun jo nyt.